Hei moi, se on Busse tänne ja tänään me esittelemme tämän minun setupini tästä 300-350 tilaajan spesiaalina. Niin kun siis viimeksi kun piti tehdä spesiaali, niin jostakin syystä näin ei tapahtunut. Mutta joka tapauksessa tässä on minun tämä niin kun tietokoneeni. Tämä on niin kun tällainen näppäin, jossa on niin kuin siis minun näppäimistöni ja toinen minun kahdesta näytöstä. Koko kone on niin kuin tässä paketissa. Tuota toista näyttöä lukuun ottamatta niin kuin kaikki on. Niin kuin tämä on joku Asahin 5, kuten tuosta huomaa. Asahin kone siis. Niin kuin minun vanhatkin koneet, jotka ovat itse asiassa tuossa vielä pinossa. Niin kun siis kaksi neljästä vanhastakin oli aseita, niin siis siitä voi huomata, että minä olen niin kun aika uskollinen tuolle aseille tällä hetkellä. En tiedä nyt, että mikä tuon niin kun toisen näytön taikka mallinimi on. Yritän selvittää ne jossain kohtaa. Sitten tässä on tämä niin kun jotkut pelikuulokkeet. En kyllä muista todellakaan, että kenen valmistajan ne olivat. Ja sitten tässä on tämä Uhagen pelimikrofoni. Sitten tuossa on tuo HyperX joku hihi. Vähän kulunut tuosta. Mikrofoni ehkä parhaimmassa kunnossa meistä kolmesta. Tuossakin on jo halkeamaa tuossa kohtaa. Nämä on vähän vanhoja komoja kyllä osa näistä ainakin. Sitten tässä on kolme neljästä bussin penkistä on tällä tuolla, niin kuin tässä asetettuna. Siis kaihusin penkit on ilmeisesti vissiin jossain pojalla. Penkin alle rakennetaan niin kuin jonkinlaiset jalat. Kala ja Volvo olisivat saaneet mennä kyllä ensimmäisenä. Sitten minulla on tämä tasoristeysvalo, johon tätä kuvausta varten tiesin niin kuin tuosta toisesta tasoristeysvalosta tämän jutun. Minä en kyllä mitenkään voiman saa noita vilkkumaan tähän videolle. Ainakin osa näistä tasoristeysvaloista saatan käyttää jossain kohtaa jollain videolla niin kuin osana setupia, mutta jossain kohtaa mietitään sitä sitten. En ole varma vielä asiasta. Nämä tasoristeysvalot kuuluu etäisesti setupiini. Niin kuin siis ne eivät ole varsinaisesti samalla tavalla osa setupiani kuin tuo kone ynnä muut kamat, mutta ne saattaa vielä ehkä joskus se tuppi, niin joo. Okei, mä luulen, että tämä video alkaa nyt olla tässä, eli kertokaa mitä piditte tästä. Nähdään voimaan taas jossain kohtaa. Ei kai tässä muuta, se on hie. Tilatkaa kanava, jos kiinnostaa ja tykätkää, jos tykkäsitte.